Tarina 46 on kuin suoraan agenttikirjasta. Kuten muistamme tarinasta 48, rautaisen riipun takaa jo pelkkä loikkaamisen suunnittelu länteen saattoi johtaa pitkään tuomioon maanpetturuudesta. Tsekkoslovakialaiset Peter ja Anton Stasny olivat kuitenkin päättäneet pelata NHL:ssä. Syksyllä 1980 Innsbruckissa pelatun maajoukkueturnauksen aikana he saivat yhteyden Quebecin organisaatioon ja sopivat loikkaavansa turnauksen päätyttyä. Viimeisen ottelun jälkeen veljekset katosivat Tsekkoslovakian bussista aikeenaan matkata Wieniin, mutta Anton eksyi Innsbruckin keskustaan. Anton oli lopulta kadoksissa tunnin ja se aika oli Peterin mukaan hänen elämänsä ehdottomasti pelottavin hetki. Anton kuitenkin löytyi ja mukaan Kanadaan lähti vielä Peterin raskaana oleva vaimo ja vuotta myöhemmin Quebeciin saapui vielä kolmas veli Marian. Peter iski NHL:ssä yli 1000 pistettä, Antonkin yli 600. Vuonna 1994 Kanada voitti ensimmäisen MM-kultansa 33 vuoteen. Finaalissa Luc Robitaillin rankkarimaalia muistellaan ratkaisevana niittinä. Suomalaisille lienee jäänyt mieleen myös Mika Niemisen 2 epäonnistumista rangaistusvetokisassa. Tarina 43. Canada Cup 1984. Neuvostoliitto ei ollut hävinnyt otteluakaan 4 vuoteen. Välieräpeli isäntämaa Kanadaa vastaan piti olla läpihuutojuttu matkalla kokonaisvoittoon. Ottelu meni kuitenkin jatkoajalle. Vasta hyökkäyksestä Paul Coffey ampui viivalta ja Mike Bossy ohjasi Kanadan voittoon. Voittamaton punainen Goliat kaatui jatkoajalla ja Kanada jyräsi myöhemmin finaalissa Ruotsi. Tarina 40 lajin syntymään Kanadan isännöimät ensimmäiset MM-kisat 2008. 90-luvun alun Euroopan murros muutti myös jääkiekkoilun voimasuhteita ja toi MM-tasolla mukaan uusia maita, kuten Latvian, Ukrainan ja Valko-Venäjän. Vuoden 1987 Wienin MM-kisoissa tapahtui yksi kansainvälisen jääkiekkohistorian pelillisistä huippuhetkistä. Sekavan loppusarjan ratkaisevaksi otteluksi muodostui lopulta Neuvostoliiton ja Ruotsin välinen kamppailu. Ruotsi ei ollut voittanut MM-kultaa 4. vuosisataan. Edellinen mestaruus oli vuodelta 1962. 2 minuuttia ennen ratkaisevan ottelun päätöstä Neuvostoliitto oli maalein 2-1 johdossa ja se oli marssimassa jälleen mestaruuteen. Viimeisiä hetkiä puolustamaan asettui ehkä kaikkien aikojen viisikko Krutov, Larionov, Makarov, Kasatonov, Fetisov. Ruotsi heitti jälleen oman ykkösensä Håkan Loob, Bengt-Åke Gustafsson, Thomas Sandström, pakkeina Albelin ja Eldebring. Takaa-ajolla aikaa reilu minuutti. Kun katsotaan Neuvostoliiton hyökkäyssuunnasta. Ja nyt sitten yksinäinen ruotsalainen päin neuvostoliittolaispuolustusta. Ja uskalikko on Jonas Bergqvist. Antaa Albelinille. Ja siellä paikalla Thomas Sandström. Ja näin neuvostoliittolaiset leikittelivät. Olivat kaikki tuolla yhdessä nipussa omalla alueella. Ja Ruotsi ottaa kuin vaikossa kiekon. Rohkeasti lähtee siinä Bergqvist kuljettamaan. Ja muut jätetään huomiotta. Thomas Sandströmin maali on yksi MM-historian hienoimmista osumista ja se sinetöi Ruotsin ensimmäisen maailmanmestaruuden 25 vuoteen.